Joo. Se yksi on 300 levy. Mitä vittu? Heti ekasta chestistä. Mulla on maidori. Tos. Läsinkin on muuntaa. Saat sitten tuon medaaria tuon. Kiitti. Ihan vanha. Oletko sä ottanutkaan tuosta niitä medaareita ja niitä? Tässä on ne hiili. Mä en tarvi S-linkin paperia. Mistä vitusta pärjät saa? Tää rikkinä ne on. Tässä ei ollu edes renkaita. Mä oon. Joo. Yksi tässä skuodi. Kyllä tässä on skuodi, niin mä oon. Oi. Tämä on yritetty. Ja mutta pojekku huomalaisen.
Midori. Ada tak atas? Tak satu pun mati ni ada. Ya Victor, stop pulih kau. Listo.